eka mä haluaisin esitellä teille mun uuden repun. Tää on niin ihku ja pinkki. Mä siis ostin tän jollakin 10 000, mä ostin tän viikkorahoilla, mut mun viikkoraha on sellainen 100 000. Joo, siis mulla itse asiassa jäi jopa karkkipäivä vielä rahaa siitä, mikä on tosi hienoa ja ihkujuttu. No sitten, mä oon 13V-tytsy tuolta Kaajan harjusta. Ja mä oon välinyt mun hiukset ainakin 20 kertaa ja mä laitan aina lakkaan aivan kauheasti, että ne on näin pörröiset ja ihanat. Joo, siis ne on niin ihkut. Joo, mutta niin mulla menee siis laittautumiseen ainakin tunti, siis ihku. Joo, mun pitää nyt mennä, moikka! Mun pitää mennä nimittäin harjaamaan mun ihkuponi. PS, se on pinkki.